No niin, terve vaan. Laittakaa kyllä sitä musiikkivideo. Ei kun, mä en musiikkivideo, mutta ehkä Niilo 22. Mitä kalaa seinä? Mitä kalaa on silloin, kun se on uunissa? Lol. Mennään sitten vähän parempiin juttuihin. Ottaa tämmönen hyvä. Se on tämmönen hyvä kappale. Bum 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 bum. Risustrom. Mitäs täällä on video? Ehkä toi kaikki kesille sopiva, joten piip. Mitäköhän laittas? Ne vielä kappaleita, jonne kappaleita. Tai jotakin ES. Pärisee juupelisee. Tai ei. Minkäköhän laittas? Pasiivihero. Pasi Vieraho. Sisu. Tää on muuten hyvä video. Jatko tämä vähän iässä. Jatkokaa mitä paljon se oikeastaan iässä. Juu, blää. ei tuu, ei mitään jää jokuvan. Mitäkään laitaspäin. Jaa, tossahan on minun random videot video. Tämä vaikka hidaste. Voi mitä pittua. Hidastettu noin. Havain tuolle Sösestä. Sösehän se siellä kävelee kohta. Tuo tyyppi, mikä kävelee tuossa ihan reunassa, mikä tuo valkosatu pakoa äsken meni, niin on Sösehän. Tää leikolla kahden kilon siika. Tuo siika remix. Lol, on heitto. Tuo kommentti voisi laittaa. Tuo on niin sekaista heitti. Mikä kai voisi laittaa se? Lol. Juu, eikö tämä random video, mutta mä laitan vielä yhden. Tää! Mä keksin Five Nights at Roots. Bigger ever, strongest ever. Bigger ever, strongest ever. Kohta ruppaa kuin Trumpi. Mm.
Bigger ever, strongest ever. Bigger ever, strongest stronger. Bigger ever, strongest ever. Bigger ever, ever stronger.